Teemu Lindroos Piraattipuolueesta. Minkälaisen kansanedustajan Suomi sinusta saisi? No sellaisen, että semmoinen erilainen, että vähän uutta. Ja mitä uutta? Siis toisaalta toimii aika niin kuin impulsiivisesti ja on valmis niin kuin kokeilemaan kaikkea uutta ja tällaista. Yksi vaaliteemoistasi on vanhusten hoito. Miten ihmisarvoinen vanhuus taataan? No, että jokainen saa arvokkaan vanhuuden ja näissä kodinomaisissa oloissa, että laitoshoito on ehkä huono, että tämmöiset kodinomaiset olot, niin kuin ihan, että jos ei kotona, niin tämmöisissä kodinomaisissa ympäristössä sitten, niin kuin Tampereellakin, on tehostettua palveluasumista. Ja osaatko sanoa jonkun konkreettisen kohdan, mihin vanhusten asioissa päättäjänä tarttuisit? No lähinnä, että mennään eteenpäin. Olisiko ihmisten mielestäsi huolehdittava enemmän niin sanottujen elintasosairauksien kustannuksista itse? Ei, ei. Ansaitseeko esimerkiksi alkoholisti maksansiirron? Kylläkö ihmisiä nekin on ja kaikki tarvii toisen mahdollisuuden ja ei ketään sen perusteella voi tuomita eikä. Pitääkö mielestäsi hyvätuloisilta poistaa lapsilisät? Ei, koska se on niin lapsiin. Tavallaan se kuitenkin se raha on tarkoitettu niille lapsille, eikä niin kuin niille vanhemmille tai kaikille se sama oikeus. Kuinka painava asia tekijänoikeudet sinulle on? No, osaatko ajatella, miten saataisiin Suomeen lisää työpaikkoja? Onko sinulla jotain ehdotuksia, miten luotaisiin lisää työtä? Olisiko perustulo mielestäsi semmoinen kokeilemisen arvoinen asia? Joo, perustulo ei tästä oikeasti tule. No, mitä mieltä olet tuloerojen kasvamisesta? Onko niiden varaa antaa vielä kasvaa? Ei. Mitä tekisit kasvun suitsimiseksi? Ei tästä. Osaatko ajatella, miten nukkuvat saataisiin äänestämään? Miten nukkuvia houkuttelisit uurnille? Mikä on mielestäsi vakavin Suomeen kohdistuva turvallisuusuhka? Pelkäätkö esimerkiksi Venäjää? En. Entä terrorismia? En mä, kun et se Suomelle ole. Sekään ole. Pitäisikö Suomen liittyä NATOon? Ei. Pitäisikö siitä järjestää kansanäänestys? Siitä pitäisi äänestää kansanäänestys, että se on. Pitäisikö keskiolut viedä alkoon vai viinit ruokakauppoihin? Ei. Miten rentoudut? Ole. Mikä on mielipaikkasi maailmassa? Viro. Mikä on lempiurheilulajisi? Ruotsi.